vasen laita jarru odota. Pitkä vasen eri miinus, jatkuu, nyppy vasen laita täys. 150. Pitkä vasen eri, kirraa vähän, jatkuu tuplanyppy täys. 150. Pitkä oikein helppo, lopus yli, älä. 3. Pitkä oikein helppo. Vasen lopus yli, älä. Vasen helppo yli nypyn heittää. 7. Nyppy vasen laita jarru. 2 oikein eri miinus. Jatkuu vasen eri. 2 oikein eri miinus. Älä. Jatkuu nyppy ja vasen täys miinus. 200. Nyppy oikea laita sido. 3. Vasen eri. 151. Pitkä oikein helppo, älä. 120. Huomio, nyppy oikea laita jarru heti, vasen eri miinus, silmille paikka. Jatkuu, pitkä oikein eri, 4. Vasen helppo eli nypyn menee. 121. Nyppy vasen laita sido, jatkuu oikea täys miinus, 5. Oikea täys yli nypyn. 100. Nyppy keskeltä täys. Vasen helppo pidä. Jatkuu pitkä oikea yli. Pitkä nyppy oikea laita jarru. 3 vasen eri miinus silmille. Jatkuu oikea eri älä. 120. Nyppy oikea laita jarru. 4 vasen hidas risteys asfaltille. 101. Oikea helppo ylös. Jatkuu pitkä vasen eri miinus, lopus yli. Eri miinus. Jatkuu pitkä oikea eri miinus, aukee. 5, nyppy oikea laita täys. 101. Sitten. Nyppy oikea laita sido, 4, vasen eri miinus. 2 oikea eri äläsumppu ja vasen eri. 8. Nyppy 2 pitkä oikea eri, yli nypyn aukee. 100, lyhyt oikee ja vasen eri, jatkuu vasen eri ja nyppy sido. 2 oikee eri. Eri ja nyppy sido. 2 oikee eri. Ei oikee eri yli nypyn, jatkuu pitkä vasen eri, lopus yli, 4. Nyppy oikea laita täys, 81. Oikee eri, älä. 121. Nyppy oikea laita jarru odota, vasen eri. 121. Lyhyt vasen, jatkuu nyppy keskeltä sido, jatkuu lyhyt oikee. Ja vasen eri miinus. 6. Nyppy täys 4, oikee täys miinus. Jatkuu pitkä nyppy vasen laita täys 200. Pitkä oikee täys miinus 200. Reikä tossa. Vasen helppo pidä, 3 oikee täys miinus, älä. Jatkuu vasen täys, 151. Nyppy oikea laita täys, 150. Sitten. Nyppy keskeltä täys, 101. Vasen eri miinus yli nypyn pidä. Eri miinus. Eri miinus yli nypyn. Eri miinus. Eri miinus. Jatkuu oikein helppo, 3 oikea täys miinus. 7. Pikku nyppy oikea laita, jatkuu pitkä vasen eri. Jatkuu oikea täys miinus älä. Oikea täys miinus yli nypyn. Jatkuu nyppy vasen laita täys. 201. Pitkä oikea helppo, pidä lopus. Jatkuu pitkä vasen helppo, lopus yli nypyn. 2. Vasen helppo, pidä. Ja oikea eri. 3. Vasen eri, jatkuu oikea eri miinus. Aukee. 5. Vasen helppo, pidä. Jatkuu pitkä oikea helppo yli nypyn, älä. 4. Nyppy jatkuu pitkä vasen eri kirraa lopus. Jatkuu nyppy oikea laita täys. 7. Nyppy täys. Ja pitkä oikea eri jatkuu vasen täys yli nypyn. 120.